Turhaa työ. Joo. Ah, no hyvä. Kiva senkin olisi varmaan sanonut. Joo. Nyt siis mennään Kaisaniemi-puistoon. Ja siellä on semmonen kolmen setin biisi. Ei kun kolmen biisin setti. Joo. Katto auki. Kyllä lähtee. Okei, tää on meidän eka biisi, ja tää on puuttuva pala. Teille ei ehkä tarvitse hirveästi selitellä, miksi oli siistein kesätyö ikinä. Ja vähän ennen joulua oli ensi-ilta ja nyt sitten on seuraamuksia tulossa. Kuka tää leffa ilmestyi DVD:llä tossa ihan hetki sitten, olisiko ollut helmikuussa. Ja nyt se on myynyt jo kultaa. Yli 25 000 myytyä elokuvaa DVD:nä teillä kotona. Onneksi olkoon, Robin. Kiitos. Kiitos. Moi. Me lahjoitetaan Robinille tosi historiallisia palkintoja tänään. Kaikki lähti liikkeelle. Onko kellään sellaista niinku ihan startti tällaista niinku koodilevyä? Se on 120 000 ihmistä nostanut. 6-kertaista platinaa suomalaista historiaa. Tässä on niinku todiste siitä. Sitten me mentiin seuraava levy, chillaa. 4-kertaista platinaa ja uskomattomia määriä, 80 000. Ja sitten viimeisenä on sitten tuosta mahtavasta Hartwall Arenan keikasta. Tänäänkin on Hartwall Arenan hyvä meininki. DVD. Ja sitä ollaan myyty kanssa uskomattomat kulta-platinarajat rikki. Eli nyt on ainakin tauluja saa Robin seinälle. Ja onneksi olkoon. Mut ilo nähdä, että teitä on näin paljon. Eli siis äsken oltiin Kaisaniemessä ja siellä oli Justin Bieberin nää etkot Hartwall Arenalle. Ja koska nyt ollaan Hartwall Arenalla, niin on pakko näyttää mitä me saatiin tuolta Kaisaniemestä. Tässä on Robin Pop Show täältä Hartwall Arenalla. Tää on nyt siis 2-kertaista platinaa jo. Et tosi siisti, mutta toivottavasti saadaan tänne hyvä meininki aikaiseksi.